Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Ja lyhyesti useasta lähteestä on kuullut, että on epäilty aina tuota Sos Saksan sosiaalidemokraattisen puolueen suhteita sinne Venäjään, Putinin, Ströjeriä. Pidetään oikeastaan Venäjän agenttina jo pitkän aikaa. Mutta nyt siis on paljastunut, että CDU eli tämä oppositiopuolue, joka oli Merkelin, tämä liittokansleri kuului siihen puolueeseen, ja nyt siellä on sosiaalidemokraattinen liittokansleri, niin nyt eri lähteistä niin on tämä oppositio sanonut ja selvittänyt, että siis sosiaalidemokraatit panttaa niitä asioita, aseita. Ja esimerkiksi tätä puolustusministeriä vaaditaan eroamaan, mutta tämä liittokansleri ei suostu häntä erottamaan. Eli nyt alkaa paljastua tämä, tavallaan sosiaaldemokraattien juoni siellä Saksassa, josta on puhuttu kauan aikaa, mutta siitä on ollut vaikea uskoa, että he niin pelaavat yhteen Putinin kanssa tämän energian takia ja oman valtansa takia. He pelkää, että jos käy sillä tavalla, että Saksan talous rupeaa sakkaamaan, kun ei tule tarpeeksi energiaa, niin heidän kannatuksensa romahtaa. Tämä on tätä raakaa politiikkaa ja siinä ei paljon sitten tosiasioilla ole mitään tekemistä. Eli sen takia siis tämä Saksa ei ole toimittanut puolaan niitä aseita, mitä se on luvannut, eikä Ukrainaan. Eli kyllä tämä on raakaa peliä. Saksa, joka on, ja ne teeskenteli tämän, että he rupee satsaa aseisiin ja näin poispäin, antaakseen sen kuvan, että he todellisuudessa olisivat niin kuin, jotenkin Ukrainan tai, tai tämmöisten puolella. Hehän satsaa vain omiin aseihinsa. Mutta siis näyttää siltä, että se on kovaa peliä Bostonissa. Eli Saksa, todella sen sosiodemokraattinen puolue, toimii tässä täysin hävittömästi. Toisaalta muka valitellaan ja todetaan kauheita hirmutekoja Ukrainassa, mutta itse mahdollistetaan ne hirmuteot. Että kyllä ajatelkaa, että meidän media ei puhu tällaisesta yhtään mitään, kun se on puolueen puoluevallassa. Jos olisi se olisi tämä CDU, niin varmaan jo puhuttaisiin ja ihmeteltäisiin, että mikä oikein on vikana. Tämmöistä tämä elämä on. Jos haluat jatkossakin pohtia minun kanssa näitä asioita, niin tilaa kanava, ei maksa mitään. Peukuta, jos tykkäsit ja minä peukutan teille ja mennään eteenpäin tuntuu ihan kauhealta tämä politiikka, miten raakaa se on. Ja ajatelkaa siis tämän kaiken meidänkin media -sala. Siis ei puhu yhtään mitään, että siis on sosiodemokraattisen puolueen, joka on muutenkin Söderin ja muuta kautta epäilyksen alainen, niin tähän vahvistaa heidän hävyttömyyttään. Ja kyllähän tämä nyt on jotakin aivan järjetöntä. Ja osoittaa sen, että ei olla kovin rehellisesti matkalla, eikä ajatella kokonaisuutta. Kiitos teille ja jatketaan taas eteenpäin. Hei!